Previously on Ratch. Vittu Turussa ja vielä pitäisi lähteä uuteen kaupunkin bussilla tästä, että pitää yrittää löytää, että missä se on se paikka. No. No, ei tässä muuta. Täällä on nyt Uudellisessa kaupungissa illalla valmistumassa huomiseen haastatteluun tuonne Aalto-tehtaalle. Pitää vielä vähän googlata sitä mestaa ja vähän miettiä kysymyksiä, että mitä mä vastaan. Perkele. Olen täällä Uudessa kaupungissa nyt haastattelun jälkeen vähän jumissa. Haastattelu meni mielestäni kohtuullisen hyvin ja ainakin kysyttiin palkkatoivetta ja milloin kun voi aloittaa, niin periaatteessa pitäisi olla ihan hyviä merkkiä, mutta katsotaan nyt sitten. Hesburgerin herkuttelua tässä. Joo, haastattelu on lusittu nyt ja nyt odotellaan mielenkiinnolla, että tuleeko sieltä duunia vai miten kävi aiemmin. Kävi ostamassa uudet riisikapulat itselle. Toisaalta mulle koskaan niitä ollut tätä ekaa kertaa, mutta kuitenkin. Moro, on täällä Rotuvarilla ja tää kohta käydä sitten ehkä syömässä jotakin tai jos nyt jotakin nuotoraa tai löytyy, niin tää sitten bussi pitää lähteä, että Kuusamo vei takaisin. Joo, ei tässä ole muutosta.